Nauhoita. Löysimme käävän. Olemme hyvin Kohde. tästä hetkestä. Kohde. Ai. Hyttyset levii. Hyttysiä. Tuolla suoraan nyt. Suoraan. Täällä minä olen. Kääpää. Me lähestymme kääpää. Kohde lähestyy. Ja löydettiin se. Ja siinä se on. Suuri ja mahtava kääpä. Ja reikä. Löysimme sen. Löysimme sen keskellä metsää. Mä en voi ottaa tosta kuvaa. Miksat? Koska tässä on akku lähes saatana loppu. No niin, se kääpä on vangi.